rentous plus helppous plus katsastus. Oskari Setänen, pari peliä vajaa runkosarja puolissa välissä. Mimmosilla fiiliksillä tämä virkaveljen kanssa on vedetty tämä alkukausi? No, ihan ok. Et ei nyt seini pitkin voi hyppiä vielä, mutta totta kai itselläkin on niinku ylä- ja alamäkeä, niin kuin se yleensä vähän kaikilla, mutta ei mitään. Tässä on vielä, se on ainakin hieno asia se, että kautta on paljon jäljellä. No, te olette pelannut, sä oot muutama peli pelannut enemmän kuin Lassi, ja kummallakin on kuitenkin ihan ok torjuntaprosentit yli 90, niin mitä sä tykkäät tosta vuorotelle pelaamisesta? Ei, sehän on ihan tietysti hyvä sillä kantilta, että molemmat pysyy freshinä ja niin kauan kuin molemmat antaa joukkueelle mahdollisuuden voittoon, niin siinä ei ole mitään ongelmaa. Että, niin, totta kai sitä itse haluaisi pelata mahdollisimman paljon, että se nyt tietysti on varmaan joka maalivahdin tavoite, mutta että niin kauan kuin mennään tasaisemmalla pelotuksella, niin ainakin täytyy ottaa siitä se irti, että pystyy olemaan niin kuin mahdollisimman freshinä. No, tuleeko mitään tämmöistä positiivista kuittailua nuoremmalle kollegalle kilpailutilanteissa? Ei ollut, että ollaan oltu kyllä ihan sulassovuus ja enemmänkin tsempattu toisiaan. Ainakin tai vähimmäisvaatimus on se, että jos se nyt tsemppaa, niin antaa ainakin työrauha. Ei, tosi hyvässä hengessä ollaan oltu. No, perjantaina tulee kotihalliin Kalpa vastaan. Mimmosta peliä Kalpan kanssa odotat? No, erittäin kova jääkiekkoottelu. En mä pysty, mä oon vaan tyhmä maalivahti. En mä pysty noita joukkueita sen enempää avaamaan, mutta tiedän, että jokainen peli tässä sarjassa, mikä me ollaan huomattu, että tulee sieltä niinku sarjataulukkoa, mistä tahansa ylhäältä, alhaalta, keskivaiheelta, niin aina on niinku aivan piipmoinen taistelu, että niin sitä varmasti odotetaan. Kuka tekee voittomaalin perjantai-iltana Äijänsuon kattilassa? No, mä haluaisin, että Heikki Liedes tekisi voittomaali. Se on arvuteltu aika monta kertaa tähän, että kyllä se jossain vaiheessa kolahtaa sitten. No, eiköhän se sitten pitäisi ruveta tulemaan sieltä. Ei mitään, tänkseen tsemppipeli. Kiitos.